Ei muuta kuin morjesta vaan kaikille. Moro. Tuota lähdettiin nyt tänne Suomussalmen pohjoispuolelle Perankkaan. Tähän joelle kalalle, eli Perankanjoki on tässä meillä nyt seuraavaksi kalastuskohteena. Tämä Perankanjoki itsessä on melko pitkä joki, varmaan ainakin 8 kilometriä pitkä. Meillä tässä kalastuspätkää, mitä me kalastetaan tästä, mistä tämä Perankanjärvi alkaa, niin tästä tuonne sillalle on matkaa semmoisen 4 kilometriä suurin piirtein. Ja Hossaan tästä on suurin piirtein varmaan joku 10-20 kilometriä sitten kokonaisuudessaan matkaa. Ja eletään tosiaan kesää tällä hetkellä, että on 30.6.2018 ja kello tikittää suurin piirtein sinne 3 pintaa päivällä. Ja tästä varmaan kalastettaisiin melkein puolelle yöhön asti sillä tavalla tällä kelluntarenkkailla, että aina vuorotellen kuvaillaan, toinen on tuossa rannassa kuvaamassa ja toinen sitten kalastaa tässä. Ja tämä kelluntarengas on mulla ollut käytössä tuosta keväästä asti, että minä olen tämän kanssa viettänyt varmaan suurin piirtein semmonen ehkä alle 40 tuntia jo aikaa. Mulla on tämmönen kiipperi, pienempi kelluntarengas, tässä on kantavuutta 113 kiloa. Tämä on tämä pienempi malli ja isommassa on sitten paljon enemmän sitä kantavuutta, se menee johonkin 140 kiloa asti. Ja tässä lyhyesti voisi sanoa, että saa molemmilla puolella tässä on tämmöiset isommat ponttonit ja sitten tässä keskellä tässä on tämmöinen istuinponttoni ja tässä on sitten tämä selkänojaponttoni. Eli tässä on tosiaan kelluntarenkkassa ideana on tosiaan se, että mennään niinku selkä sinne menosuuntaan. Eli räpyylethän meillä on sitten jalassa. Meillä on tämmöiset kiipperin räpyylät tässä mukana. Ja tällä sitten tosiaan jokkaa hiljokseen alaspäin mennään sitten. Tämä hintaluokka ei ole mikään hirveä, että jotain 180 euroa on tämmöisen hinta. Ja tähän tosiaan sitten lisäksi, mitä varusteita vaadittaa, niin pitää olla nuo kahluhousut. Räpyylät. Niin, räpyylät mukana sitten. Ja tähän kätevästi, kun on kaksi isoa taskua tässä molemmilla puolella, niin tähän saapi tosi hyvin tavaraa. Että meillä on kaikki pihit ja nosto, tai tuommoiset hauennostopihit ja on punnituspussit, puntarit ja kaikki vermit mukana. Niin. Oliko tämä, että kannattaa ostaa erikseen räpyylät? Joo, tässä mukana tulee tässä setissä räpyylät, mutta tähän kannattaa kyllä erikseen tosiaan ostaa räpyylät. Että no erikseen ostettu ne räpyylät oli varmaan jotain 50 euron luokkaa, mutta ne alkuperäiset mitkä oli, niin ne oli semmoista, niille ei välttämättä kannata järvelle edes sitten suunnatakaan. Mutta me lähdetään tästä kävelemään tuohon joelle. Tästä ei pitkä matka ole tuohon joen alakkuun, mistä Perankanjärvi tosiaan lähtee, niin lähdetään siitä laskettelemaan alaspäin tätä jokkaa pitkin. Ja tuolla sitten esitellään aina sitä mukaan, kun käytellään näitä välineitä, että mitä uistelta käytettä, niin esitellään aina kameralle sitä mukaan, mitä sitä on pyyntöväline. Niin lähettääkö näillä? Lähettää näillä sitten tuonne joelle päin. Palataan siellä kohta uudestaan siihen. Ensin vaikutana voisi olla se, että ei tämmössä paikassa oikein isoja haukkia ole, vaan saattaa olla pahasti väärässä. Kyllä nyt on varmaan 5 vuotta aikaa, kun täällä on viimeksi tullut käyttö. Silloin tuli semmoista parin kilon kaloja ihan älyttömästi. Kesällä saattaa tämmössä paikassa ihan yllättäviä kaloja olla. Kyllä. Tuossa äskettä tuli, nyt tultiin tuohon autopaikalle, tuohon kääntöympyrän. Siinä tuli isompi porukka vastata meille. Niin oli pussillinen täällä haukkia. Eikö hyvä haukikannattaa on aina tässä joi. Lähtökohan ja odotukset ainakin hyvää tähän juttuun. Tuosta varmaan aloitetaan tuosta. Joo, lähdetään tuosta. Ja lähtee tuon leventymään tuon kohta, niin lähdetään tuosta. Niin. Ei ole ihan varma, mutta muistakin tässä heti lähtee suontoon asti. Heti ensimmäisenä. Siitä luultavasti heti rupaa haukkia löytymään. Se isompi hauki ei välttämättä tämmössä missä pienemmässä viimeisessä. Eiköhän ne kyllä se suvantoalueella suvannos on. Kyllä. Joo, ensimmäistä suvantaa on tässä jäljellä semmonen 100 metriä. Tästä ensimmäistä suvannosta on nyt toistaiseksi tullut pelkästään tuo yksi hauki. Edelleen on tämä sama Kuusamo on professori paikallaan tässä. En ole tätä vielä lähtenyt vaihtamaan, pitää pääsee seuraaviin kohtiin, niin sitten
ruveta harkitsemaan tätä vaihtoa sitten. Tämä kohta tosiaan on tänään jo korkattu, että tuo ranta, mikä näkyy tässä oikealla puolella, niin siinä oli jo tänään kalastajia. Heittelemällä käynyt tuon rannan läpi, niin tosiaan pitää enemmän yrittää keskittyä tähän vasempaan rantaan, että ne on luultavasti melko hyvin saanut koluttua tuon oikean puolisen rannan jo tästä. Niin enemmän heittänyt tänne vasemmalle puolelle. Tässä taas rupeaa tämmönen uusi lumpeko tai pikkunen lumpeko kohta tulemaan esille, että laitetaan tähän heittelemään seuraavaksi. Siinä on kyllä justiinsa heinäkin rajoja heitetty Imosen päälle. Joku lummekin sinne näkyy ja lähtee mukaan. Joo, ei tuosta. Tuosta ainakaan äkkiseltä vaikuttanut tulemaan tapahtumme. Taas potkittaa vähän se eteenpäin. Niin. Ei ole enää pitkä matka tuohon suvana loppukohtaan. Ja alkaa jonkinnäköinen pikkuinen puro-ossuus tuosta. Tai joki-ossuus, ennemminkin niin poski-ossuus. Niin. Jokunen heitto vielä siihen alakku ja sitten lasketella tuo seuraava koski alaspäin. Nyt on kalakin. Kalakin. Semmonen. Tää on varmaan ehkä kiloinen, yli kiloinen pulikka. Eihän mä ainakaan heti pinttaan nouse. Hyvin vievi kyllä, kun rengasta pyörittää ympäri. Nyt lähtee viemään. On tämä vissiin vähän isompi, kun tämä jaksaa jopa viiekin johonkin. Eikä nouse pinttaan, niin se on jännä. On tämä vissiin vähän isompi kala nyt jo. Pariin kilon puikulla ainakin tämä on. Komia. Hauenkörmy. Katohan kun viepi siimma. Heti huomaa, että isompi haaki on kuin Ei nouse pintaa oikein kunnolla. Jokihauveksi on oikein komia ja tosi virkkää kalaa on. On tämmönen tosi mukavan kokoinen mötkylä alakka jo ollut. Tässä huomaa, että miten paljon sitä jokihauvella on virtaa vielä. Järvihaaki tämä, niin tämä olisi luultavasti jo ylös tullut. Enemmän partaa paremmin näköiselle vaan. Tämä kyllä pistää vasta. Vai en saattaa. Kolmonen mä ainakin varmaan. Se mä kärsin justi. Ei ole liian hyvä makuinen. Sieltä. Nyt se varmaan. Ei oo kyllä pahemmin kiinni, mutta. No tää on näytilestä. Joo. Kuumaako tämä kama jää? On se Virkkiä kala. Nyt se on kiinni. Tämä on kyllä erittäin komea. Jokihauki. Pelkästään yhdestä koukusta mahtaa olla kiinni itse asiassa. No hyvin se ainakin kiinni kyllä tosiaan, kun tuntuu, kun ei saa itsekään irrotettu. Käytet tähän kässien veessä ja nostetaan kala näköiselle. Semmonen körmeli. Paljonko se painaa suurin piirtein? Tämä on semmonen 2,5 kiloa. Joo. Ja ei muuta kuin takaisin haaki sinne kasvamaan. Se oli kyllä tosi komia haukia. Lähti tämä kalareissu kyllä hyvin tuolla kalalla liikkeelle, että päästiin korkkaamaan heti tosiksi hauvaksi
noinkin iso haaki, niin kelluntarenkkäällä se tuntuu mukavalta, kun se ei puhuta kelluntarengasta melkein mukana. Otaanko se vitonen tarttuu seuraavaksi? Niin, jos vitonen tarttuu, niin sitten se on kyllähän mennyt. No niin, tehtiin tuossa tosi äskettä vuoronvaihto ja Perttu siirtyi nyt seuraavaksi tuohon kelluntarengas kalastuksen pari. Perttu ei tosiaan aikaisemmin ole tässä vielä kerennyt harrastella tuota kelluntarengas kalastusta, kun tuota, se ei ole vielä hommannut tuota, mutta nyt pääsi tuolla meikäläisen kelluntarenkkalla ensimmäistä kertaa kokeilemaan tätä kalastusmuotoa. Tuohon aluksi saattaa tuntua tosiaan tuo kalastus semmoiselta, että varsinkin nuo kääntymiset, että miten ne tapahtuu ja miten niitä räpyilöitä oikein piettää ylipäätään, että tuota, päästään hyvin eteenpäin. Mutta tekniikkakin nopeasti oppii ja hyviä vinkkejä löytyy ihan noista YouTube-videoista. Englanninkielissä mahtaa kyllä kaikki ne olla semmoiset opetusvideot itsessään, mutta tuota, simppeliä kalastusta kuitenkin sinänsä on, että ei ole monismutkaista. Nyt Perttu tässä siirtyi kalastamaan seuraavaksi popperilla. Teki uistimen vaihoksen tähän palla. Se on kyllä hauskan näköisesti tuota, menee tuo popperi tuolla veessä. Houkuttelee hyvin kaloja ja tuossa kun tarppisten tullaan, niin näkyy kyllä melko selkeästi, että hauki pistää kunnolla rajusti vastaan tuonne. Alkaa veenkalavan väri muuttua, kun hyömyt tulee perässä, niin on tosi makian näköistä kyllä. Niin, ja tämä ei tarvitse niin hyvin ruohikkoa. Niin, siinä pystyy kyllä tässä kalastamaan tosi laajasti, että ei haittaa tuommoinen heinikko sitten tuolla, että, tai tuommoinen lumppeikko, niin ei ole kyllä sillä mitään merkitystä. Okei, ei tämä aina kaikista se kalastoi vie, vaan on ainakin hauskin. Niin, hauska kalastus. Miltä on Perttu tuntunut tämä alakupätkellä kelluntarenkkaalle, niin onko minkälaista ollut? Onko vaikka? Kalatonta. Kalatonta? Onko ollut hankalan tuntosta? Vähän tuntuu, että ei kyllä tuossa veneessä tullut. Joo. Se on varmasti... Se kierro on mennyt, että mä... Joo, siinä on se kääntyminen aluksi tuntuu vähän hankalalta, mutta noppasi tuohon se pääsee kuitenkin kiinni. Kiinni tähän hommaan. Ja tämä on tosiaan tämmöstä rennon lupsakkaa touhua sitten kalastella. Siinä on hauki kiinni. Ei oo ennä. Eikö oo irtosi? Irtosi. Se tarttuu uudestaan tuo samaa kalaa kiinni. No niin. Olikohan samaa kalaa vai eri kala? En tiedä, saatan. Aina popperi mukaan kun tarttuu. Oh, se on tosi hieno tärppi tulee siitä. Mitä se ukko sen? Jaa, hyvän kokoinen pikkunen. Onko minkälainen kokoluokka se on? 2 kiloa. Onko ihan hyvin imasu sissä? Ei, joku nätistikin. Joo. No niin, sähän vielä otti kunnon spurti. Ihan tänne, niin pääsettäis nyt irti. No niin, Pertulle ensimmäinen hauki tälle päivälle. Ja popperi otti. Mikä popperi sulla on muuten käytössä? Paalan popperi.
popperi. Rapalan popperi. Tuommoinen joku keltainen väri eikö oo siinä? Kelta-oranssi. Kelta-oranssi väritys. Eikö ollut? Ei näy mitään. Mitä sä näyttää siihen? Tuloko se joku lahukka sinne? Tuo, se toinen puoli näkyy, että se on paljon syvempi kuin tämä ranta. Tähän auki ja tähän taakse semmonen pikkunen. Se on kyllä... Ei tarvitse monta heittää kyllä heittää yhteen lumpeen. Ei. Se on kyllä heti... Onko siellä kalaa? On. Täh? Tullaan haakuperään. Tuleeko? Jaa, siitäkö tarttu sitten? Onhan se syönillään. Se joskus ei näe kuin pikkusen semmonen... Niin, se näkyy, että pikkusen... Aavistus näkyy takaa. Niin. Se ei mahdottomasti aina näe. Niin, kyllä. Tämäkin näkyy, että onko joku 1,5 kiloa. Ei. Ei kiloonen, joo. On mukava, että tarvit on. On, niin hienon näköisiä. En näissä lippuissa enää se räsäisi. Ei se näy niin hienolta se tärppi kuin siinä popperissa. Mutta kun pyysäätiin kato, niin sitten otti. Joo. Vähäksi se katsoi, onko se perässä vai ei. Sai kiinni. Se irtosi. Lopulta. Ja arvoisi vettä rupaa. Niin rupesi. No niin, koskiosuus on laskettu nyt alaspäin. Taas yksi näistä ja tästä lähtee tuossa heittely käyn. Mikähän tökkäämässä kalaa vaan, osuukohan jonkin kivi. Nyt on kiinni. Pikkunen hauki. Pikkunen on tämä kala. Joku ehkä kiloinen pulikka. Äkäinen kala kuitenkin. Oho. Niin näyttää olla. On sitä kyllä virtaa hauessa. Jokin haukin. Tomi tarttuu vähän isompi jossain vai? Niin. Jospa tarttuisin niin. No entä, kyllä tämäkin saattaa 1,5 kilon kala kuitenkin olla. Että. Niin. Mä ei ne mitään isoja. Otetaanhan pihit esille. Ei onneksi pahasti kiinni tämä. Tää se on kun ne hävisi ne saatana tota... Mitkä ne nyt oli? Niin se hauki pihi. Niin. Pitää saada ne jotain hävitä. Ei se on reissu eikä mikä se hävinnyt pihi. Ei se oo. Aha. Se on semmonen bullero. Se menee takaisin kasvureitteille. No niin, nyt ollaan tultu tähän aika loppuun kohtaan tästä ennen siltaa. Tässä on seuraavaksi tommonen lampiossuus. Tässä tuota, mitä tällä hetkellä Perttu tässä heitteli. Ei mikään mahdottoman iso oo tämä lampiossuus, mutta tuota... Ihan semmonen hyvän näköinen kuitenkin, että vois kaloja tässä olla, vaan ei oo vielä tästä tullut. Ja sitten tuo aikaisempi kohta, varmaan viimeiset 250 kilometriä ollut kyllä tosi hiljasta, että ei tota oo pahemmin tärppejä ruvennut kuulumaan. Tuo alkupuolisko oli ehkä jopa kaikkein parasta se eka kilometri pari. Sielläkin ollut vähän hiljaisempaa ja puoli kilometriä on tästä matkaa, niin tullaan sitten tuohon sillalle. Mutta, jatketaanhan tästä taas porskuttelua. Siellä on jo kolmonen silmässä Pertulla, niin siellä mennään täyttä päätä.
Kalamiehen ilme, kun haaki pitäisi saa. Räpyylätkin potkii siihen malliin. Miettelijäs tuumaus. Heitto kohteeseen. Siellä se popperi pärskyttää. Mäkärääsiä on ollut kyllä tällä reissulla aivan mahdottomasti. Tuntuu, että niihin täällä hukkuu kyllä. On niin mahdottomasti tuota mäkärääsiä, mutta tuota... Ei oo annettu niitten haitata. Vittu kun näitä ötökata niin paljon, että pystyt keskittymään tässä mihin. Ihan oikein. Huijottu pois, minkä on kereetti ja mitä ei, niin ne on syönyt meitä sitten. Vaan niin jatketaan tästä taas kuvailuun. Yritetään saada sitä haukkia nauhalle sitten. No niin, nyt saavuttiin tähän viimeiseen kohtaan, että mihin me tänään lopetellaan, niin tultiin tähän sillalle nyt ja tämä loppupätkä on ollut kyllä tosiaan huono nyt ja se Perttu vielä ottaa viimeiset heitot tähän loppukohtaan ja katsotaan jysähtääkö. Se on vielä ihan luppaavan näköistä tämmöistä lumppikkaa tässä kohdassa. Niin aika kappea on tässä kohdassa jo tämä joki, että tämä ei tosiaan enää hirveän leveä ole. Syvyys on varmaan semmonen, että tästä kyllä ihan luulista pystyy kävelemään kahluhousuilla ihan yli kohtalaisen keppeästi. Ei tänne kaloja. Niin, kaloja ei tosiaan ole tässä kohdassa. Että tuota, ei muuta kuin otetta tästä viimeiset heitot ja suunnataan sitten autolle päin. No niin, reissu on saatu tältä osin nyt päätökseni. Tähän tultiin vielä iltamakkaran paistoa. Tämä mahtaa jo yö olla. Varmaan kohta 12 on kello. Paljon se on kello? Katsotaan paljon se näyttää. Se vahtaa täällä aika lailla puoli. Kahta minuuttia vaille. Kahta minuuttia vaille puoli yö. Ja tuota... Sehän reissu meni oikeastaan hyvin, että iso haukkeja ei tullut, mutta määrällisesti kaloja tuli ihan hyvin. Ja yksi iso oli kiinni. No yksi iso oli lopuksi pärjällä. Ainakin 4-3 kilon kalaa suurin piirtein se pysynyt. Joo, mutta kuitenkin hyvä kala oli lopuksi vielä kiinni. Että tota, jokikalaksi. Kyllä, jokikalaksi iso kala. Että sitä ei vaan kunnolla nähty, että mikä kala siinä oli. Haukki varma. Niin, luultavastikin haukki oli kyseessä. Haukki tuli varmaan semmonen kymmenkunta kaiken takia. Toista kymmentä. Niin kyllä. Ja tuota... Ahvenne ei tullut yhtä. Joku ahven tärppi siellä oli. Niin, no pyydettiin vähän sellanen ongelma, että ei tartukaan ahvenne. Niin, mullakin oli niin se professori, että ei sitä siihen oikein haukinapsi. Ja ihan millä tahansa syynillä kiinni siihen, että tota... Peränkajon alako oli tosiaan tuommoinen melko kappea. Siinä sitten aika heti lähti semmonen iso suvantovaihe siitä ja siitä sitten heti rupesi niitä kaloja tulemaan. Ja aina kun oli niitä koskiosuuksia, niin niissä ei oikeastaan tätä haukia sitten ollutkaan. Että tota, se oli kaiken kaikkiaan se alakuvaihe semmonen eka pari kilometriä semmoista meidän mielestä oli semmoista huippukohtaa. Ja sitten viimeinen pari kilometriä tuosta tänne siltaan päin, niin oli sitten paljon heikompaa. Että ei oikeastaan tätä tapahtumia niin hirveästi ollut siinä. Että se tuli se ekan parin kilometrin aikana käytännössä ne kaikki kalat. Sitten käytännössä vähän niinku syveni aika paljon, mutta ei tapahtunut kyllä sitten mitään. Niin. Näytti ihan hyvältä, vaan ei tapahtunut enää mitään. Lopuksi siinä oli semmonen lampiossus ja sekin oli ihan hyvän näköinen se. Sitä ei niinku etukäteen ajatella, että siinä varmaan voisi olla kaloja, vaan jännä kyllä siinä ei tapahtunut sitten kuitenkaan ihan mitään.
Tyhjää oli. Mitä tota eläähän vaan tästä tänään nää? Muutama sorsapoikku ja pari mehtoa sitten hyppäsi. Päästi aika lähellä 2 metrin päästi metoon. Niin. Isompi mehto oli sitten tota ehkä semmonen viimuinen poikani oli toinen. Ja... Joo. Majavan jälkeen oli paljon, ei nähty majaa avoa. Toki varmaan alkaa vasta liikkumaan. Niin, yötä vasta alkaa varmaan liikkumaan. Oli välillä semmossa ihan tuoreenkin näköisiä syönyksiä siellä matkan varrella. Että aika jännä paikka sinänsä tuo jokiossus oli, että tota majaavan pesse oli yllättävän paljon. Varmaan 10 ei hirveästi paljon ehtinyt. Niin, ei varmaan kauaksi mene siihen. Että hyvä oli yhdessä kohtassa 3 pessää oli ihan vieritty. Kyllä. Melko erikoisen näköinen. Mutta ei siinä, se oli kaiken kaikkiaan tosi hyvä reissu. Kelluntarenkkailla eka jokireissu ja Pertulle ensimmäinen kelluntarenkkailla. Niin, ensimmäistä kertaa kokeen tänne. Niin. Helppohan pari tuntia mennä opetellessa, vaan sitten se oppii kyllä. Kyllä. Meneekö yksinkertainen liikko loppupelissä? On. Nopeasti tajua kyllä se. Kyllä. Tekniikan tuossa. Mutta ei siinä, tässä vielä loppusyönnökset tehdään. Loppurupaattelut pidetään tässä ja että nukkumaan. Kyllä. Se on kello äkkiä varmaan 1:30, kun sinäkin oot kotoon. No tästä pärjää varmaan ajassa se tunti ainakin kotiin, että... Niin. Yli puolta tuntia. Kyllä. Mutta ei muuta kuin kiitokset, että katsoit tämän videon ja laittakaa alahata peukkoa, jos tykkäsit tästä videosta ja pysykkää kanavalla, niin uutta jaksaa on tässä kesän mittaan tässä tulossa. Jees, moikka!